Täällä Lahdessa on kohistu tänä vuonna todella paljon, nimittäin yhdysvaltalainen uutisjätti CNN listas Lahden tämän vuoden maailman parhaimpiin matkailukohteiden joukkoon. Mitä ihmettä? Tuolla näkyy Lahden mäkihyppytorni, siellä mua odottelee lahtelainen ikoninen rap-artisti Brady. Brady saa kertoa mulle lahtitärpit ja muutenkin, että mitä mieltä se on Lahdesta. Miksi sä just täällä halusit tavata meidät? No joskushan se on silleen, että kliseissä on kuitenkin totuuden siemen, että olisi jotenkin outoa, jos kotikaupungista Lahdesta puhutaan, niin ei käytäisi täällä urheilukeskuksen maisemissa, että siinä on sellaiset maamerkit, mitkä ympäri maailmaa tunnetaan ja sieltä on tullut mun elämän aikana Nykäset ja Niemiset ja Ahoset ja sitten rakas ystävä Tiihonen vallotti ton montun sitten vähän modernimpana aikana. Niin tässähän teillä oli silloin se aika silloin iso oli muutama hahmo katsomassa Jaren noita jäähyväisiä. Mitä mieltä sä oot siitä, kun tämmönen yhdysvaltalainen uutisjätti listaa Lahden tämmöiseksi parhaimmaksi matkailukohteeksi? Mullehan se tämmöisenä Lahden lähettiläänä on mannaa korville, että en mä tiedä kuinka uskottavia yhdysvaltalaiset uutistoimistot tänä päivänä on, mutta tossa ne on ainakin aivan oikeassa. Ne hehkutti myös tätä lahtelaista kraanavettä, mikä on myös niin kuin ihan palkittu. Joo. Onko sun mielestä siinä perää? Oh, meillä on kyllä ihan hemmetin hyvä vesi. No niin, tähän väliin mä haluan itse lahtilaisilta tietää, että Lahden keskustassa, mitä mieltä ne on tästä. Eli lähdetäänpä selvittelemään. Hei, hyvää päivää, saako häiritä? Ette ole yllättynyt tästä asiasta. En todellakaan. Miten voi olla, että siinä listalla oli kaikki maailman eri eksoottisia paikkoja, sitten siellä on Lahti? No, ensinnäkin, niin ketkä tulevat tänne Lahteen, niin tulevat katsomaan Lahden mäkeä. Se on semmoinen. Moni ei ole nähnyt vielä Hyppyrinmäkeä ollenkaan, niin tulevat katsomaan sitä. Onko hänkin lahtelainen? Hän on lahtelainen. Joo. Onko hän ylpeä lahtelainen? Kyllä. Hienoa. Kyllä mä mielellään lomalla kävisin muualla kuin Lahdessa, mutta ihan kiva, jos joku tykkää tästä. Niin siinä oli aika eksoottisia paikkoja listattu, mutta sitten tää Lahti, sulle no, se... Syntyperäisenä, hei kamaan. Eihän se nyt niin ihmeelliseltä kuulosta. Okei, mihin sä oot nyt tuonut meidät? No nyt me ollaan Lahden satamassa. Joo. Anteeksi, Lahden satamassa rikoin heti kirjoittamatonta sääntöä. Meillähän ei ole D-kirjainta. Käsi sydämellä paikka, johon kyllä ulkopaikkakuntalaiset frendini ja vieraani tuon esimerkiksi kesäsin, niin ekana kyllä tullaan sumpille tähän. Tiesko Lahteen myös kutsutaan Suomen Chicagoksi? Mistä semmoinen nimitys tulee? No sehän ihan oikeasti tulee siitä, että joskus ammoisina aikoina niin oli vähän samantyyppisiä teollisuuden haaroja niin Lahdessa kuin Jenkeissä Chicagossa, ettei se siitä rymyämisestä ja rötöstelystä tullut, että mistä se on vähän ehkä kääntynyt, että onko sitten Chicagon mafia-hommat ja lahtelaiset rososuudet sitten lyönyt kättä sen verran, että me räppärithän ei olla väistetty sitä väärää luuloa ollenkaan, että se on palvellut meitä ihan hyvin, että on pieni pelon ja vaaran uhka aina Lahdessa. Kiltti kauppias antoi minulle kraanavettä, tässä sitä on. On oikein hyvä. Puhtaa makusta. Eteenpäin. Mikä sun mielestä, jos sä toisit turistin tänne, mikä olisi Lahdessa parasta? No, ei mitään oikeesti. Heitä joku sun lempipaikka. Ulkojäät. Jos tänne tulisi lauma japanilaisia turisteja, veisitkö sä ne ulkojäälle? Joo. Ehkä mä veisin tohon Isku-areenalle, niin näyttää paikkoja. Mahtava valinta. Isku-areena ei ollut kukaan vielä sanonutkaan. Nyt me ollaan Brady täällä viimeisessä sun tärppi nähtävyyspaikassa. Tää oli sun lapsuuden paikkoja vai? No joo, mullahan on vähän sellainen, että jollain artisteilla on semmosia asioita, mitkä aina toistuu ja mitkä on tosi tärkeitä, niin mulla tuntuu olevan tie ja sit mulla on koti. Niin joo. Kyllähän pitää tuoda kotiin. Et mä oon Mukkulan miehiä, postinumero 15240 tatuoituna käsivarteen ja mä oon täältä Mukkulasta syntynyt ja kasvanut ja nyt perheeni kanssa täällä asun taas. Alarinteessä oli legendaarisen Samerap-festivaalin päälava. Ja tässä rinteessä oli sitten kymmeniä tuhansia festarikävijöitä parhaimmillaan. Ja ehkä parhaimmat festarimuistot koko uran varrelta liittyy tähän kyseiseen rinteeseen. Tänne tuotaisi turisti. Viihtyisikö se täällä? Onko no tää? Mikä ettei. Tuossa on ihan mahtavia suojeltuja metsiä, missä voi vaeltaa. Ja siellä on upeata metsää, missä aistia luontoa sit ihan ehdottomasti turistia taluttelisin, et en mä teitä turhaan tähän tuonut. Kiitos Brady tästä kierroksesta. Kiitos.